känkkäränkkä. Ois makuuna nyt. Otetaanko testit? Taas tämä sama haulikko. Aika julumettu on vekootin, voin kertoa. Mutta maut on ollut kyllä viimeisen päälle, että en ole vielä tähän päivään asti. Äsken oli tähän asti paras, mutta maistetaanpa tätä. Samalla kun tuosta höyrytettä, niin menee auton sopivasti. Tämä oli kyllä perkele hyvä. Tämä on vielä parempi kuin tuo äsken. Siis tämä on ihan vitu hyvä. Eikä tässäkään ole nikotiinia ollenkaan. Minä kyllä tykkään nikotiinista hirveästi muutenkaan. Että kaikki missä on iini loppunut, ne on mulla bannassa. Tää oli tässä maistuu semmonen pikkunen kirpeys, mikä on semmonen vähän semmonen hapan sama ehkä mikä minä haluan maistaa mojitossa. Semmonen limeen pikku potku siinä ja sitten semmonen mukava hedelmäinen maku. Kuulin mikä tässä on makupohjana, niin enpä paljasta sitä, mutta kyllähän se punainen marja taitaa olla. Tiedän vaikka on reseptisalaisuus, ei kato paljasta kaikki. Ja mikä yllättävää, on tää kumminkin helvetin täyteläinen, vaikka tässä on BG:tä 30 pinnaa ja VG:tä 70 pinnaa. On myös polttanut täysin VG-pohjaisia ja ne jää kyllä leijumaan niin kuin viikoksi kämppään. No, tää on tähän asti paras. Jos jossain vaiheessa vielä pääsee maistamaan jotakin turbomentolia tai jotakin muuta semmoista, millä saa kuutettua aivat poikki. Mutta tää on känkkäränkkää nyt kyllä MC Raakapen suvuusikki tällä hetkellä. Tää vie voiton. Nyt mä oon aika paljon maistellut, koska sitä kumminkin, onko sitä nyt 6 vuotta aikaa vai kauanko mä aloitin homma. Oon polttanut vaikka mitään sinä välissä, taloja ja sitten peltoja ja autojakin on polttanut ja sitten tupakkaa myös. Ja sähkötupakkaa. Hyvä. Tätä voin suositella. Tätä kannattaa maistaa. Tää on oikeesti tosi hyvä. Ei tämä ollut siinä Aspirassa yhtään sama maku. No. Sulla ei ole pankkilukoalla sitä. Eikö se oli 0,5 ohminen. No. Ja sitä kun poltin niin ihan kaikki. Mentolia myöten niin ihan kaikki, niin en mä maistanut yhtään mitään. Tykkätkö sä mentolimausta sitten? Tykkään kyllä. Joo. Mulla ei tässä tarvi ollakaan vaan yleensä sillä tästä on... Tämä on suot itsellesi. No perkele, emäntä tykkää tästä helvetin paljon varmasti. Anna vielä yhdet. Mulla on pari näitä trippereitä, että mä voin yhden sulle nyt järjestää. Joo, voin ostaa kyllä. Minkälaisen vehkeen se vaatii?